Tällä videolla käsitellään yleisiä näytteenottotoiminnan suunnitteluun, kenttätyöskentelyyn, työturvallisuuteen ja laadunvarmistukseen liittyviä asioita. Näytteenottotoiminta alkaa aina selvittämällä, mikä on tutkimuksen tavoite. Mikä ikinä onkaan tutkimusmatriisi, vesi, ilma, maaperä tai vaikkapa jäte ovat perusperiaatteet näytteenottotoimissa aina samat. Tehtävien toimien tulee olla hyvin suunniteltuja sekä oikeilla menetelmillä toteutettuja, jotta niiden avulla saadaan haluttu lopputulos. Näytteiden sekä mittausten tulee olla laadukkaasti tehtyjä ja niiden tulee edustaa kohdetta näytteenottohetkellä. Työskentelyn tulee tapahtua turvallisesti sekä luvanvaraisesti. Sekä tulokset tulee analysoida, käsitellä ja tulkita hyvin, jotta saadut johtopäätökset antavat oikean kuvan kohteen tilasta. Vaikkakin itse näytteenottohetki kentällä ei yleensä kestä kovin pitkää aikaa, sitä edellyttää aina suunnittelu- ja valmistelutyö. Hyvin tehty suunnitelma ohjaa koko prosessia kenttätyöstä aina tulosten tulkintaan ja niistä tehtäviin johtopäätöksiin saakka. Mitä aikaisemmin prosessissa tehdään virhe, sitä suuremmin se vaikuttaa lopputulokseen ja sitä vaikeampi tilanne on korjata myöhemmin. Mikä ikinä onkaan tutkimusmatriisi, tulee miettiä, mikä on tavoitteiden kannalta oleellista. Liikaakaan ei kannata tehdä, koska se kasvattaa kustannuksia ja tutkimukseen kuluvaa aikaa. Saatujen tuloksien tulee olla edustavia, mutta samalla myös resurssiviisaita. Suunniteltaessa on tunnettava tutkimuksen lähtökohdat, tarkoitus ja tavoite, jonka jälkeen suunnitelmaa voidaan lähteä toteuttamaan. Tarvittavaa tietoa tulee kerätä aina vain luotettavista lähteistä. Tutkittavan alueen ominaisuuksia ja historiatietoja tulee myös tarkastella. Yleisesti kohteen käyttöhistoria kertoo jo todella paljon. Parhaassa tapauksessa vanhoista tutkimuksista saadaan myös jo aikaisempia tuloksia, joita voidaan käyttää apuna uudessa tutkimuksessa. Myös tutkittavien aineiden ominaisuuksia tulee tarkastella jo suunnitteluvaiheessa. Kemiallisten ja fysikaalisten ominaisuuksien avulla saadaan alustavaa tietoa siitä, minne aineet ovat hakeutuneet, miten ne käyttäytyvät ympäristössä ja miten niitä olisi hyvä lähteä tutkimaan. Jokaista kohdetta ja ainetta on aina tarkasteltava omana tapauksenaan. Erilaiset aineet käyttäytyvät hyvin eri tavoilla erilaisissa ympäristöissä. Ennen lopullisten tutkimuspisteiden valitsemista ja kenttätyöskentelyn aloittamista on myös hyvä tehdä maastokäynti käymällä kohteessa paikan päällä. Kartat ja ilmakuvat eivät välttämättä ole ajankohtaisia ja jo lyhyessäkin ajassa voi tapahtua paljon muutoksia, joilla voi olla merkittäviäkin vaikutuksia tutkimukselle. Esiselvityksien jälkeen tehdään lopullinen näytteenottosuunnitelma, joka kattaa kaikki tehtävät toimenpiteet. Näytteenottoalueet ja pisteet on myös hyvä suunnitella kartalle, joka sisällytetään näytteenottosuunnitelmaan. Pisteet on myös hyvä nimetä ja numeroida selkeästi sekä merkinnät pitää samana koko tutkimusketjun ajan. Työturvallisuus on tärkein osa näytteenottoa ja kaikkea kenttätyöskentelyä. Työskentely ei saa aiheuttaa näytteenottajalle tai sivulliselle terveyshaittaa tai onnettomuusriskiä. Näytteenottoryhmässä on oltava vähintään yksi henkilö, jolla on ensiapukoulutus. Hätätilanteessa nopeasti saatavalla ensiavulla voidaan pelastaa ihmishenkiä. Yksin työskentely ei ole siis ikinä suositeltavaa. Työ- ja huomiovaatteisiin sekä säätilan mukaisesti pukeutuminen on myös tärkeää. Tarvittavia suojavarusteita, kuten kypäriä, turvakenkiä tai vaikka pelastusliivejä, on myös käytettävä tarvittaessa. Erityisesti myös haitallisten aineiden kanssa työskennellessä tietoisuus aineen terveysriskistä on tärkeää. Mikäli altistumiselle on olemassa riski, tulee siihen aina varautua esimerkiksi hengityssuojaimilla. Työturvallisuudesta huolehtiminen on aina tärkeämpää kuin suunnitelmien tiukka noudattaminen. Jos työskentelyn turvallisuutta ei voida varmistaa, ei työtä tule tehdä. Osana suunnittelua ja kenttätyöskentelyä tulee myös varmistua tutkimuksen laadusta. Edustavuutta tulee aina miettiä tavoite ja kohteet mielessä pitäen. Näytteiden luotettavuutta voidaan lisätä laadun tarkkailunäytteillä, kuten rinnakkais- sekä nollanäytteillä. Rinnakkaisnäytteet varmistavat toisiaan. Jos esimerkiksi 3 samasta pisteestä otetun näytteen tulosten välillä on suuria eroavaisuuksia, tiedetään, että näytteenotossa tai analyysissä on tapahtunut jokin virhe. Sen sijaan nollanäyte, esimerkiksi vesinäytteenotossa, käsitellään muuten täysin samalla tavalla kuin muut näytteet, mutta näyteastiaan lisätään kentällä pelkästään puhdasta vettä. Tämän avulla voidaan tarkastella näytteenotosta, näytteiden kuljetuksesta ja näytteiden analysoinnista mahdollisesti tulevia virhelähteitä. Käytettävien menetelmien sekä laitteistojen tulee olla soveltuvia ja luotettavia tutkittaville aineille ja matriiseille. Monet näytteenotto- ja analyysimenetelmät ovat standardisoituja, jolloin niille on standardissa selkeät ja ajankohtaiset ohjeistukset.
Mittalaitteiden epävarmuustekijöiden, kuten mittausepävarmuuksien tunnistaminen ja tunnistettujen virhelähteiden poistaminen, parantaa myös tulosten luotettavuutta. Käytettävien laitteiden, kuten mittareiden, tulee myös olla oikein ja säännöllisesti kalibroituja. Näytteenottajan tulee tietää käyttämiensä menetelmien ja laitteiden soveltuvuus sekä miten niitä käytetään oikeaoppisesti. Näytteenoton laadusta huolehtiessa tulee varmistaa, että esimerkiksi kestävöintikemikaalit, näyteastiat, näytteenottovälineet ja muut näytteenotossa käytettävät tarvikkeet ovat puhtaita ja käyttökelpoisia. Kenttätyöskentelytilanne tulee dokumentoida suunnitelmassa ilmoitetulla tavalla. Yleisiä huomioitavia asioita ovat näytteenottohetken sää, lämpötila sekä tietenkin mahdolliset kentällä tehtävät huomiot, joilla voi olla vaikutusta tuloksiin. Kenttätyöraporttiin tulee myös kirjata tarkasti kaikki mahdolliset poikkeamat näytteenottosuunnitelmasta. Kenttätyöskennellessä otetut valokuvat myös auttavat dokumentoinnissa. Kuvista voi myös jälkeenpäin huomata asioita, jotka ovat mahdollisesti jääneet kentällä huomioimatta. Tarvittaessa myös joitakin näytteitä tulee kestävöidä tulosten luotettavuuden varmistamiseksi. Yleisesti näytteet on myös hyvä suojata valolta sekä lämpötilavaihteluilta. Otetut näytteet toimitetaan analysoivalle laboratoriolle yhdessä tarvittavien tietojen, kuten haluttavien analyysien ja näyteselitteiden kanssa. Laboratorio toimittaa analyysitulokset, jonka jälkeen tulosten tarkastelu ja niistä tehtävät johtopäätökset voivat alkaa. Itse kenttätyöskentelyn jälkeen käytetyt välineet tulee muistaa puhdistaa ja huoltaa, jotta ne ovat käyttövalmiita seuraavalle kerralle. Onnistuneessa näytteenotossa ja kenttätyöskentelyssä on useita eri vaiheita, joiden lopputuloksen myötä saadaan aikaiseksi kohteen tilaa edustavia laadukkaita tuloksia. Kaikki tämä suunnitellaan ennakkoon ja tehtyä suunnitelmaa tulee noudattaa työskennellessä. Huolellinen dokumentointi ja raportointi viimeistelevät laadukkaan näytteenoton. Laadukkaasti, turvallisesti ja edustavasti tehty kenttätyöskentely on paljon muutakin kuin pelkkä käynti kohteessa. Monesti kenttäkäyntiä edeltää useiden tuntien suunnittelu ja valmistelutyö, jonka avulla kohteesta saadaan mahdollisimman hyviä havaintoja luotettavien johtopäätöksien tuottamiseksi.